Minä olen Sami Heiskanen ja meidän perheeseen kuuluu Pauliina ja sitten tämä Huuko-poika ja sitten Saimi, joka asuu niin kuin osa aikaa tuolla Vantaalla. Mutta meitä on niin kuin 4 henkeä on. Saimi on 9 vuotta ja Huuko on kohta 4 vuotta. Ja minä olen Pauliina Kolehmainen. Ja miten tämä liikunta näkyy teidän elämässä eri niin kuin vuoden aikana? Nyt on kesä, niin millä tavalla kesällä teillä tämä liikunta näkyy teidän elämässä? Minulla se näkyy, kun mä oon vanha hiihtäjä, niin mä kesälajia harrastelen rullahiihtoa ja sitten tietysti juoksulenkkejä teen ja pyörällä ajelen, että semmonen on kesäohjelma ja talvella hiihetään sitten. Joo, ja minä tosiaan harrastan soutua ja kesä menee sitten soutaessa, että oikeastaan paljon muuta liikuntaa sitten kesällä harrastan. Ja talvella sitten hiihto on semmonen sydäntä lähellä. Joo, kerrotko tästä soutuharrastuksesta vähän enemmän? Eli millä tavalla tällä hetkellä harrastat ja minkälaisia tavoitteita tässä soudussa on? No tällä hetkellä se on semmoinen harrastus, aika aktiivinen harrastus, että välillä käyn kilpailussa vähän sen oman tuntemuksen mukaan ja että mikä on kuntotaso ja motivaatio, että vähän vaihdellen tietenkin pitää sovitella tähän perhearkeen sitten tämä harrastus, mutta tosi hyvin pääsee tästä treenaamaan ja sillä tavalla helppo on ollut sitä harrastaa ja saa luonnossa liikkua, niin se on kyllä tosi mieleistä puuhaa. Joo, täällähän on hyvä, että nämä vesistöt souttaa niin kuin soutajien kannalta ja sitten itse kun hiihtelen rullilla, niin on tuolla Kangaslammin suunnalla aika hyvät maastot ja hyvät tiet rullilla hiihtää ja Harjurannalla on kuntorata, missä talvella hiihetään, että sekin on ihan kohtuullisessa kunnossa, että kyllä täällä aika hyvä on niin kuin harrastaa tuota liikuntaa, että meillähän on sitten kuntosali tällä kotona vielä, että ei tarvitse kaupunkiin, jos haluaa tehdä lihaskuntoharjoituksia. Niin. Minunkin lajia ajatellen löytyy tuommoisia kivoja kapeikkoja tai sitten jos haluaa lähteä pitemmälle, niin pääsee. Ja kaikki löytyy, pystyy pyöräilemään ja jalkalenkkiä tekemään ja hiihtolenkit on hyvät tuossa talvella ja siinä on ollut lunta nyt pitkään viime vuonnakin.